Moikka kaikille ja tervetuloa uudelle videolle. Niin. Sulla paitapäänä on tuolla psykopaatti, joka suostui siihen, että me mennään 8 aamulla koronatesti. Meidän piti herätä tähän tajuttumaan ajoissa. Vähän säkin mukaan, laitetaanko sun nenään tikku? Laitetaanko sunkin nenään tikku? Me karkaamme. Me pakenemme. Ei oikeesti. Niin nyt tuli nyt. Nyt on siis torstai. Ja tänään on se koronatestiluvasta tälleen heti 8 aamulla. Joten tästä lähdetään nyt käymään testissä ja otetaan selvä, että onko koko niinku tätä kyseistä tautia edes. Toivotaan, että ei oo, mutta kahotaan. Nyt otetaan ekana petekyyti. Pilkkupimeä. Se on. Se on positiivista. Miten tää kamerassa toimii? Nyt tähän tuli enemmän valoa. Tästä toisen. Roosa jännittää. Huomaa. Huomaa maskin takaa pilkistä. Mitä mä kuulin juttu, että se otetaan se testi pyllyn kautta? Nyt pelottelu lähtee. Roosa on kyllä itse asiassa ainut meistä, joka on käynyt tässä testissä aiemmin. Ei se tuntunut miltä. Monet pelotteli turhaan. Tälleen kun me vaan. Sä oot seuraavana, se sattu hito. Ai niin sä olit käyneen, mutta sulle valehellu. Se ei tuntunut missä. Et sä ois valehellu. Sä valehellu. Nyt te yrittää olla tafkai. Mister tafkai. Ei se oikeesti tuntunut missä. Nää itkiä tuli ulos. No kun silmät vuotaa, kun tönnyt nää miettii nieluvasti kuin tikkunen. Kyllähän se joltain tuntuu. Eikö sanottu, että tänne 8 aikaa aamulla, niin toi oli hyvä tuonne silmien avaa. Ota mun kamera. Kuvatkaa mulle juttu. Joo, ihan aamutavara. Morningstar. Sinne lähtee Roos. Tulee perinne avat. Herät aamulla ei kahvia, vaan tippuneet. Ois mutta ihan toimiva setti. Mitä? Huomenna on H-hetki. Ai kun tulee Wonder Woman. Elokuva on minusta. Mutta huomenna tapahtuu. Huomenna selviää. Huomenna selviää, ollaanko kunnossa vai? Ollaanko kunnossa vai ei? Tää päivä on mennyt editoikessa ja löhötellissä. On. Elää vittu kun hävettää kun kuvaa tätä. Mieti kun katsotaan ne kaikkia PewDiePieä ja kaikkia tämmösiä. Muutenkin nyt aika moni siellä on varmaan kattonut joskus jotain striimaajia tai jotain, jotka kuvaa jotain pelivideoita, niillä on huikeet setupit. Mitä? Tsekkaa tää. Tää on loisto. Vähän harmittaa kun en kuvannut, kun tuli posti tänään ja tuli mulle tää karanteenipäätöskirje. Niin Koda pääsi ensimmäisenä kiinni siihen kirjekuoreen. Oho, tossa näkyy mun osoite. Pureskeli siitä kirjekuorista ja näistä lapuista läpi. Näkyy tämmösi pieniä hampaanjälkiä. Niin, kiitos! Ei ollutkaan tärkeä paperi. Ei ollutkaan tärkeä paperi, meidän ainut rahan lähde. Ei ollut tärkeä, ei ollut yhtään tärkeä. Siinä on teille Kodan pyllyenergia. Siinä. Pyllyenergia, koko raha ei. Syö ne! Et tipu, syö tuolta, syöt ne. Ei hitto mikä sikaa. Nätti keli. Nätein päivä tähän mennessä. Niin jo. Kuvaahan taivasta. Näetkö? Mitä se haluaa meistä? Voidaan tuolla sulla paistaa. Ei hitto. Hui. Näkyykään tästä mitään. Nätti sininen taivas. Lumi sulaa. Katupöly alkaa nousta. Hitti kun valoisuus pomppi. Henkeä ahista. Tuolla olisi kato tuo jokavuotinen, kun tuolla katolta sulaa nuo lumet. Niin sieltä tulee tommonen oikein satumaisen näköinen rysähdys. Vesiputous. Se näyttää siistiltä läheltä. Kato. Kodalla roistuu tämmönen räkäyksilintti sen enää. Kato.
Koda! Niistä nyt terveistys. Se ei suostunut kävelemään. Kato. Kiviä tassussa. Sattuu liikaa. Hän tarvitsee tossut. Mikä on sitä kriittasta? Rosa kriittaa näitä. Se on creeper. Mä oon valmis. Mä tarvii sut niinku tota pistää. Mä oon valmis. Mä sä käytät pelaat. Sä näytät kyllä ihan Monster Hunterilta oikeesti. Ja mulla on nyt tätä touhua. Nyt oli ehkä tosi. Istutko sä tuohon niinku tota? Mä oon tosi aaltoilupos. Niinku pelaisit. Istutko tuohon mikin ette? No niin, näytähän kun mä istun. Mä oon tää huppas. En mä tarvi sitä. Tossa on! Mä lopetin kattu se lippisduuni. Mä hakataan täällä oikein. Mä kyllä vielä kyllä beat it up. Mä käyn priateen sekö. Mä olin tätä korona on kyllä rajua. Rajua meininkiä. Hyvää huomenta. Missä on meidän tappajakoira? Saatiin testitulokset. Negatiivista näytti kummallakin, ja meillä kaikilla peteillä kaamissa. Ai joo, sattuu varpaaseen. Tänään saadaan vähän lisää juttuja ruokaa, että muut tilas nytte ruokalähetystä, niin laitettiin siihen samaan muutama juttu, niin voidaan sitten käydä hakemassa, kunhan ne saa ne eriteltyä, niin jostain ove-estä tai jostakin sitten, niin mä olin eilen 4 tuntia koneella ja sit mä neuloin ja mä oon tehnyt niin paljon käsitöitä nyt viime päivinä, että mulla on ihan älyttömän kipeä tää solisluu, niin mä en varmaan tänään uskalla enää tehdä käsitöitä. Mä koitan kehittää jonkun hyvän projektin. Mä en tiedä, pitäisikö mun käydä jotain vaatteita esimerkiksi läpi tai jotakin vastaavaa, mutta sekin on niin ärsyttävää, kun nyt tietää, että tämän karanteenin aikana lihoa varmaan 10 kiloa. Ei ole mitään muuta tekemistä kuin syöminen, niin sitten alkaa käydä jotain vaatteita läpi, kun mikä ei näytä hyvältä. Me käytiin Kodan kanssa ulkona. Mä olen muuten tehdä palapeli, koska miksi ei, mutta sattuu kyllä selkään se. Samalla kun mä kävin Kodan kanssa ulkona, niin mä kävin nappaamassa kassi ruokia, mitä nytten otettiin ja saatiin nyt nämä like chicken bitesit, niin saadaan tehtyä sitä kanakeittoa. Ja sitten lisää kindermunia, niin saadaan koko kokoelma. Ja sitten oli Harrille jotain protskupanukkaita ja mulle karkkipussi. Hengästyin ihan kauheasti, kun piti kantaa tää kassi ja Koda. Ja ulkona ihan sairaan lämmin. Siis siellä tarkennisi ihan pelkässä hupparissa. Ei varmasti tarvitsisi huppari. Nyt meillä ainakin on älyttömän monta ruokavaihtoehtoa vielä jäljellä, että on valtava kassi. Et meillä on toi kanakeitto, sit meillä on tortillat, takot. Sit meillä on semmosia Ikean kasvispyörköitä ja ranskalaisia. Sit meillä on soijasuikaleita. Paitsi että nehän menee mulla kyllä niihin tortiloihin. Sitten meillä on ainekset tehdä makaronilaatikkoa. Niin meillä on varmaan oikeesti koko meidän niin tämän loppukaranteenin niin ruuat. Ja ollaan ajateltu, että tilataan joku päivä ruokaa, niin varmasti selvitään elossa. Et varsinkin kun leipää. Juusto mulla saattaa loppua kesken. Harmi, että en tajunnut sitä aiemmin. Mutta mä oon nyt vaihtanut mun vegaanisen juuston tämmöisen Nourishin juustoviipaleisiin. Ihan sikaa hyviä. Tämmösen oikein
Jännä mitenkään se, että meillä oli ne smoothie jutut, niin oli meillä semmonen ekstra tärkeä juttu. Mut sit me ei olla tehty smoothie kuitenkaan vielä. Että oliks se nyt niin tärkeä sitten ja... Hah! Mitä te siellä teette? On koko päivän siellä oottanut. No, nyt te tulette sieltä ulos. Takoja syömään. Tähän voi sit nostaa sen... Pelli. Meidän pitää syödä nyt tässä meidän keittiössä, vaikka meidän keittiö on keskeneräinen, koska mulla on palapeli vallannut. Palapeli on vallannut maailma. Bon appetit. Todella kornisti sanottu. Leikka pois. Kornisti, koska nämä on tehty maissista nämä kuoret. Oho, pelastit. Nyt se onkin hassu vitsi. Niin. Pottu. Lähetään ulos. Mun kevät mies. Sä oot pottu. Onks mä pottu? Sä tottelit sitä. Oho, no. Vaikka mä tarkoitin tätä pottu. Tule. Eikin laiska. Laiska pappa. Hirvee litinä vaan tassuissa. Mitkä on meidän viikonlopun suunnitelma? Laitettu kesä. Varmaan olla ihan sohvaperunoita. Siis oikeesti tästä niinku korona niinku tästä karanteeni viikosta voisi tehdä semmosen melkein semmosen sohvaperuna viikon. Mä löydän tän karanteeni suhteellisen vähän semmosena myös jos tää osaa uppaa sen silleen, että alkuun tää ahisti, mutta nyt tää on myös sinänsä ihan rentouttava jollain tavalla. Mä en oo mikään hirveä fani kaupassa käymiselle kuitenkaan. No, mutta teetkö mitä? No. Parempi asia on suhtautu positiivisesti, kun emme asialle mitään voi aina. Ei niin, mutta onneksi me ei ole sentään niin kuin sairaita. Onneksi meillä ei ole sitä. Se on hyvä. Ja keli on nätti ja... Kaikki niinku henkilö, jonka saatiinkin tämä, tai siis jonka myötä altistuttiin, niin hänkin on jo parantunut ja hyvin menee. What's wrong with my body? Mitä? Okei. Okay. Imuroi. Mä tein susta tiskikone. Nyt on karanteenipäivä 5. Ja mulla on niskat tosi jumissa. Mut jättää ihan särkylääkkeitä. Mä en edelleenkään ymmärrä mikä tää juttu on, että mun naama punottaa tästä alaspäin. Tekeekö noi niinku maskit sen? Harri on vaan laiskutellut. No ei tunt ihan täysin mitään paikkaa. Pelannut ja... Oikeastaan totta, mä oon vaan pelannut. Mä oon nörtti! Mä teen 30 punnerusta. Okei. Okay. Vielä niinku olis joo. Leikkaa pois. Leikkaa. En minä halua sinua syliin. Sä olet liian painava. Mun selkäni ei kestä sinua nyt nostaa. Koda. High five. Hyvä. Pitäisikö meidän lähteä lenkille kuten? Koda, laita vähän hihna päälle. Ei hito possu. Aina menee vaan syömään kun pitäis lähteä. Loppu se mässytys sekin pullero. Ei hittoo. Taas meni. Kodaa. Jos ei vielä ole lähdössä, niin minä otan vielä raksuja. Nom, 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 nom. Nyt lähetään. Et mene! Kodaa vai! Nyt et syö enempää. Tänne. Laitetaan 4. Joo. Napataan sit tuolta ovelta. Parastetaan se. Oi, että.
In and out, nopeasti. Ota, avaa se ovi ja älä mene sisään. No niin, Neli. Nyt sinä lähdet meidän mukaan. Tämä on ryöst. Sulti hakee Neli. Joo. Hei Neli. Iloinen tyttö, tuu tuhoamaan minun palapeli. Pitää kyllä nostaa ennen. Aivu. Muljahti niissä. Mitä Neli? Ootpa nätin näköinen nyt. Ootpa nätin näköinen. Niin. Tulit meille ottaa lungisti. Tulit meille ottaa lungisti. Tappelittekö tuo kodan kai? Nyt tuo mököötätte eri huoneessa. Mä kyllä huomasin. Me tilattiin just pizzaa. Mä oon niskakivusta huolimatta tehnyt tätä palapeliä, koska mä haluan tän valmiiksi. Mä haluan tän pois tätä pyörimästä, mutta ei ehkä olisi kannattanut. Niin mun pitää välillä piellä mun päätä silleen antaa sille tukea, koska on niin kipeät niskat. Niin. Kiitos! Meille tuli pizzaa, tilattiin sieltä Päiviön saaresta, mistä saatiin viimeksikin, niin todettiin niin hyväksi, että tilattiin uudestaan. Ja tuolla on Harrin säädettävä yritys kuntoilla ekaa kertaa 2 viikkoa. Mikä sun tukka on? No niin, tuu tänne. It looks delicious. Vegan pizzaa! Lättyä naamari. Mm. Haluatko sanoa jotain fiksua? No en halua. Vaikka on viksuna. Ei! Mones päivä. Mm. On jo tosi mones. Tää vlogi meni ihan vluksi. Eiks tässä on niinku mitään punaista lankaa? Ei, kun mä en jaksanut näistä 2 päivän jälkeen oikein kuvata, kun mulla oli niin kipeä selkä. Ja sit musta tuntuu, että mä en tehnyt mitään järkevää. Niin, siis tässä kyllä on tosi hankala niin keksiä mitään niin mielenkiintoista tekemistä. Ehkä ookin. Sitten olisi vaan pitää tehdä timelapse, kun mä teen tätä hiton palapeli 15 tuntia. Live stream. Ei osunut oikein. Joo, kiitos kun kahot video. Tää oli tässä. Tää oli tässä. Tähän seuraavalla videolla. Mutta korona niin päiväkirja jatkuu. Koronan päiväkirja jatkuu. Onko tilanne nyt tämä, että on viimeinen pala jäljellä? Miksi kukaan söis sen nyt? Oi helppoa. Kato. Se on maistinut. Se on valmis! Jee!